Jos tahdot tietää, kysy Vikitellen. Vikitellen. Voit ennen pitkää löytää vastauksen. Vikitellen. Mitenkäs osallistumalla Wikipedian tekemiseen voi oppia esimerkiksi luokkahuoneessa? Wikipediastahan tulee ensimmäisenä ehkä mieleen tiedon haku, mikä onkin ensimmäinen askel. Mutta toinen askel, ja se mistä ehkä on enemmän iloa luokkahuoneessa, on se, että alkaa tekemään omia versioita artikkeleista ja niistä muista sisällöistä, mitä siellä löytyy. Niitä voi tehdä Wikipediaan tai jonnekin muualle. Se Wiki-ohjelmisto, millä Wikipediaa tehdään, niin sehän on myös vapaasti käytettävissä. Mitäs luulet, Arto, onnistuisiko Keravan keskuskoulun 5. luokalta Wikipedia-artikkeli teidän omasta koulustanne? Ilman muuta se onnistuu. Ei muuta kuin laitetaan oppilaat töihin. Mikä on Wikipedian merkitys oppimisessa tällä hetkellä niin maailmalla kuin Suomessa? Wikipedia on sillä lailla nyt hyvin mielenkiintoinen ilmiö, että se oikeastaan ensimmäisen kerran vähän tasoittaa tätä maailman eriarvoisuutta tässä oppimisessa. Eli nyt tuolla ympäri maailmaa lapsilla ja nuorilla ja aikuisilla on käytössään yksi globaali iso tietokanta, joka tietenkin vaihtelee siitä riippuen mitä kieltä puhuu, mutta periaatteessa se mahdollistaa ihan toisenlaiset ulottuvuudet myöskin ihmisillä opiskella, saada informaatiota ja tuottaa myöskin itse informaatiota kuin tähän asti. Siinä mielessä Wikipedia on minusta niin kuin hyvin lupaava tämmöisenä kansainvälisenä ja globaalina järjestelmänä. Ja jos katsotaan sitten vaikkapa esimerkiksi Suomessa, niin meillä on syntynyt Wikipedian ympärille jo tämmöinen orastava wikipedagogiikka, millä tarkoitan sitä, että entistä enemmän meillä eri koulutuksen vaiheessa oppijat itse tuottavat informaatio, arvioivat sitä informaatiota, korjailevat sitä. Ja kun he tällä tekevät, he oppivat tavallaan tiedon rakentamisen, sen konstruktion ja aktiivisen oppijan roolin. Eli siinä mielessä minusta Wikipedia ja Wikimedia on selvästi mullistamassa asioita laajemminkin kuin siitä ajatuksesta, että nyt meillä on yksi avoin internetpohjainen tietokanta tuolla olemassa. Alida, te aloititte tänään Wikipedia-artikkelin teon omasta koulustanne. Mitenkäs homma lähti liikkeelle? No homma lähti siitä liikkeelle, kun meidän opettajamme Arto Joutsimäki pyysi vapaaehtoisia tekemään Wikipedian artikkelin Keravan keskustan koulusta. No Aaro, sinä olet toinen vapaaehtoinen. Mitenkäs tämä artikkelin kirjoittaminen on onnistunut? No, tämä artikkelin kirjoittaminen on onnistunut aika hyvin. Siinä on että me ollaan kirjoitettu tämmöisestä keskustan kouluun 1940-1990 tämmöisestä kirjasta tänne Wikipedian pientä tietoa aluksi tämän Keravan keskuskoulun historiasta. No Alida, onko kaikki sujunut vaikeuksitta? No ei kaikki ole sujunut vaikeuksitta, koska alussa olimme liian kauan tekemättä mitään, niistä me ei voitu alussa tallentaa sitä, mutta sitten me kirjoitettiin uudestaan, mitä me oltiin kirjoitettu ja sitten tallennettiin, että kutakuinkin. Miten Wikipediaa voidaan hyödyntää korkeakoulu- ja yliopistomaailmassa? Korkeakoulussahan voidaan ajatella, että opiskelijalta voidaan jo edellyttää sitä, että hän pystyy itsenäisesti arvioimaan ja tuottamaan tietoa. Silloinhan he voivat jo tehdä Wikipedia-artikkeleita omilta asiantuntemusalueiltaan. Wikipedia on hieno just siinä, että se on ja pysyy, ja siihen voi palata aina uudestaan. Jos ajatellaan nykyään jo isoimmissa Wikipedioissa alkaa näkyä sellainen kerroksittaisuus, että yksi Wikipedia-artikkeli koostuu tiivistelmistä toisista Wikipedia-artikkeleista, jolloin sinne voi sukeltaa syvemmälle tai matalammalle aina tilanteen mukaan. Avoimet oppimissisällöt ovat oikeastaan yksi keskeinen osa wikifilosofiaa. Haasteenahan on meillä koulutuksessa ollut usein se, että oppimateriaalista syntyy hyvin paljon yliopistoissa ja kouluissa, mutta usein se jää yhden opettajan haltuun ja sillä tavalla se ei tule hyödyntämään koko laajaa oppimisyhteisöä. Tässä yhteydessä on syntynyt käsite ROG, R-O-G, Return of Given. Ja sen taustalla on kokemukset siitä, että kun professori tai opettaja laittaa materiaalinsa tuonne verkkoon vapaasti saataville
niin mitä tapahtuu? Hetken päästä hän ryhtyy saamaan palautetta opiskelijoilta, joko kansallisesti tai jopa kansainvälisesti, ja toisilta kollegoilta, jotka kertovat, että opetanpa samaa kurssia, mutta minulla on tässä kohdassa esimerkiksi hyvä simulaatio, että haluatko katsoa. Taikka opiskelija antaa palautetta ja sanoo, että tämä on muuten hieno kurssi, mutta tuota kohtaa en oppinut kovin hyvin, kun kävin tämän läpi, että voitko hieman selventää, jolloin opettaja tietää, että minun pitää parantaa sitä kohtaa tässä materiaalissa. Tässä on syntynyt käsite return of given, eli kun laitat kovallakin työllä tekemäsi materiaalin verkkoon, niin saat hetken päästä palautetta, joka entisestään parantaa sinun materiaalisi. Ja tässä on suuri ero tämän return of given verrattuna perinteiseen, voisiko sanoa talouselämän käsitteeseen return of investment. Jos suomenkielinen Wikipedia painettaisiin paperille ja laitettaisiin tietokirjakansien väliin, siitä tulisi aika iso pino kirjoja vai mitä? Suomenkielisessä Wikipediassa on nyt yli 150 000 artikkelia, moni niistä yli sivun pituinen. Täytyy katsoa Wikipediasta. Jos tahdot tehdä, tee se Wikitellen. Wiki, wiki, wiki.